Terve taas ja terveiset täältä Lapin tunturimaisemista. Tällä kertaa lähdettiin ruskavaellukselle. Mennään Paistunturin erämaahan. Sieltä löytyy Guivin kierros. Rupeaa juuri ruska sopivasti alkamaan ja päästään taas pikkuhiljaa nauttimaan hienoista maisemista ja toivon mukaan myös hyvästä alkavasta ruskasta. Tällä kertaa olisi tosiaan tarkoituksena yksin kiertää, mennä rauhalliseen tahtiin, nautitaan maisemista. Katsotaan, tää on täysin eka kerta kun mä täällä leveyksillä kuljen, niin hieno päästä itsekin uusiin maisemiin ja uusiin kuvioihin. Ajattelin semmosen 4-5 päivää kierrellä. Todellakaan vielä en ole edes päättänyt, että mitä polkua lähden seurailemaan ja miten päin maisemia menen katselemaan, niin katsotaan joka askeleen jälkeen sitten vähän, että miltä se fiilis rupeaa näyttää. Eletään syyskuuta. Oikeastaan parasta aikaa tällä hetkellä mun mielestä tulla tänne pohjoisen luontoon nautiskelemaan. Ei muuta kuin jatketaan matkaa ja katsotaan mitä ruska meille tänä vuonna antaa. Aina välillä sitä vähän kyseenalaistaa omia päätöksiään, kun tänne pohjoiseen asti lähtee tuolta etelästä tulemaan, että onko tässä nyt mitään järkeä taas käyttää vuorokausi siihen kun tänne ensin tulee. 1 vuorokausi kun tulee takaisin, mutta sitten kun aukeaa tällaisia maisemia reissun alussa eteen, niin kyllä muuten on täysin sen arvosta. Sielu lepää kyllä mahtavasti, kun polun päällä saa itsekseen kävellä. Pikkuhiljaa alkaa nämä ajatukset tasaantua ja pystyy taas keskittymään tähän itse retkeilyyn ja siihen, minkä takia tänne on tultu. Täällä rupeaa taas vaeltaminen hidastuun, kun löytyy tällaisia mukavia mustikkamättäitä. Ei näistä vaan pysty kävelemään ohi. Ja. Rupeaa ilta hämärtyy ja ekan päivän taivaalla näkyy siinä. Ensimmäinen autiotupo ja laavupaikka, niin se taitaa riittää tälle päivälle. Se olisi sitten ensimmäiseksi yöksi tämmönen kotoinen tupamajoitus. Pihassa tossa oli pari teltat, mutta tupa on vielä tyhjä, niin mä ajattelin, että mä en jaksa ruveta virittelemään sen kummemmin majoitusta, niin mä jään tupaan nukkumaan sitten. Tuosta vedet hain purosta ja kaasupullot on nykyään siirretty tuonne ulkopuolelle, niin
Pitää käydä sieltä avaamassa pulloa, että pääsee sitten kokkailemaan vielä iltapalat. Ollaan nyt tosiaan täällä Ruktajärven autiotuvalla ja aika pieni kiva kompakti paikka. Hyvät tilat tuossa ulkopuolella teltalle ja pääsin tuossa jo käymään uimassa ja vesi juoksee tuossa vähän kauempana, niin mikäs tässä? Mutta kun vähän iltapalaa ja venyttelyä, niin jaksaa huomenna jatkaa. Ja hyvää huomenta täältä Ruktajärven tuvalta. Täällä on jo aamupalakokkaukset kovassa vauhdissa ja aamupalaksi olisi tällä kertaa vähän kahvia, puuroa ja kuivattu hedelmää ja kananmuna vielä sitten kyytipojaksi. Tässä heräilin hetki aika sitten ja rinkkaa rupesin tuossa jo laittamaan kasaan. Unet meni sen verran myöhäiseksi, että koitetaan saada pikainen aamupala pois ja sitten lähdetään katselemaan tuntureita. Normaalin tapaan GoPron muistikorttivirhe taas pamahtaa heti ruutuun, kun yrittää jotakin kuvailla, mutta ei aina tässä häiritä. Tosiaan kuivin kierros olisi tarkoitus lähteä kävelemään ympäri ja mä oon nyt tällä hetkellä tässä Ruktajärven autiotuvalla. Pitää tarkistaa, kun ei enää muista. Tästä lähtee sitten varsinainen lenkki ympäri ja se tekee kokonaisuudessaan sellaisen 87 kilsaa. Olisi nyt ajatuksena lähteä vähän niin kuin tuonne Kevon kanjonin suuntaan aluksi ja sieltä sitten Kahlaamon jälkeen se kääntyy reittiin takaisinpäin ja menee sinne kuivin kämpälle ja sieltä pääsee sitten tekemään kuivin huiputukseen. Aikaa olisi semmoinen 4-5 päivää. Nyt on lauantai ja aamu ja ajatuksena olisi joskus tiistaina keskiviikkona päästä täältä pois. Keli on nyt aamusta aika kosteita. Yöt rupeaa jo vähän viileämpää ja huomaa, että rupeaa jo luonto täällä kellastumaan. Niin näyttäisi oikein hyvältä. Olin tosiaan tässä tuvalla yötä. Tässä ei ole ketään muuta tuvassa kuin minä. Muutama teltta tuolla on ulkona omassa rauhassaan ja mä sain olla sitten ihan hissukseen tässä. Nukuin ihan hyvin ja niskat vähän vetää taas aluksi jumiin tässä. Oudoksuu patja härdelliä, mutta kyllä se siitä yleensä vetreytyy. Mä syön tästä aamupalan pois. Sen jälkeen pakkaan loput kamat ja heitä repun selkään. Niin lähdetään katsoa minkälaista luontoa se meille tarjoilee. Joku noin 4-5 kilometriä on polkua kävelty. Mukavasti kulkee jalka. Semmoinen pieni viima täällä ylempänä, mutta viilentää oikeastaan se ihan kivasti selkää tässä kun kävelee. Mukavan rauhallista. Ja täällä vähän korkeammalla rupeaa näkymään tämä maaruskakin paremmin. Pitäisi ehkä malttaa vähän pitää taukojakin enemmän, mutta tuntuu jotenkin, että nyt jalka kulkee ja
Jotenkin ei malta pysähtyä. Viimeistään sitten sillä tulevalla laavulla niin vähän pitempi tauko ja hörpötään vähän lisää juotavaa, niin menee kivasti. Siellä se polku vilisee. Tästä jatketaan ja tuolla kaukana jatkuu vielä huippujen yli. Mukavasti maisema aukeaa, kun päästiin tuolta alempaa tunturikovujen seasta vähän tänne ylemmäs. Niin yhtäkkiä kun tunturin reunus vähän kaarta tänne toiseen suuntaan, niin rupeaa nämä kanjonin maisemat tuolta näkymään. Ihan kelpaa katsella tätä maisemaa, kun hiljakseen kävelee eteenpäin. Matkan varrelta löytyi tämmönen paikallinen paratiisikuru. Hän jopa vähän houkuttelisi käydä tuolla kirkkaassa edessä uimassa, mutta jatketaan nyt vielä matkaa ja katsotaan sitten siellä lähempänä kammiin. Voisi olla hyvä paikka. Päivän ensimmäinen taukopaikka. Täälläkin on uusittu vessat ja muut, että kelpaa kyllä kulkea. Hyvät palvelut on ollut muutenkin. Päivän eka 10 kilsaa takana ja tässä vähän lepoa ja pikku snäkki. Sen jälkeen olisi 5 kammille. Ja sieltä olisi 10 suurin piirtein vielä sitten Guivin kämpille. Hyvältä näyttää. Kello on vähän yli 12, niin aika mukavasti kulkee. Nyt pientä taukoa tosiaan, että jalat jaksais vielä perille asti. Vähän rupeaa näyttää siltä, että tää on vielä jotenkin eeppistä. Ai. No huhhuh. Tää tulee vielä sillai ihan keskellä tuolta metsää vaan yhtäkkiä eteen. Kaipas vähän muutosta siinä pitkällä 10 kilsan alkupätkällä, niin sitä kyllä tarjottiin sitten täällä 5 viimeiselläkin kilometrillä. Tulee muuten aika nopeasti semmonen hieno maisemapaikka ja kyllä maastakin sitten lähtee vähän menemään ylös alas eri tavalla kuin mitä siinä alkupätkällä. Tästä on semmonen 2 kilsaa vielä matkaa, niin ollaan siellä kammilla ja kahlaamolla. Katsotaan, jos sieltä pääsis sitten vähän ottamaan pitempää paussia ja
palautumaan ennen kuin lähdetään kipeilemään sitten tonne Guivin tupaa kohti. Jaloissa alkaa jo pikkuhiljaa nämä kivikot tuntumaan, mutta ei paha vielä. Lepoa ja ruokaa, niin varmasti jaksaa. Siellä näkyy alhaalla kammia ja PC:tä ja muuta. Siinä on meidän välietappi. Käydään katsomassa tuolla vähän putousta sitten. Ja tuolta jatkuu sitten toiselle puolelle polku eteenpäin vielä. Lähdetään katsomaan minkälainen putous me löydetään. Vettä tässä on ripsini. Puolet matkasta varmaan tällaista pikkusadetta. En oo vetänyt sadevaatteita päälle, että sen verran kuitenkin vähän tulee vettä, että pystyy kävelemään ihan hyvin. Rinkan päälle laitoin sadesuojan, niin se on riittänyt hyvin. On se hienoa toi veden voima. Melkoinen kohina kuuluu tänne asti. Mukavaa tahluuta mulle. Upea paikka tämä kammin ympäristö kyllä. Täällä on aika hyvin tilaa teltoilla ja on tänne laitettu tämmöset niin sanotut näkkärit, jonka päälle voi teltan laittaa. Sen verran kivistä maastoa, niin tänne on kyllä hyvin varauduttu. Samoin on uusittu näitä rakennuksia tästä ympäriltä ja siistissä kunnossa kovasti näytti olevan itse kammikin. Kyllähän tänne kelpaa tulla retkeilemään. Tänä aamuna oli joku sitä lähtenyt jatkamaan matkaa ja näytti kulkijoita riittävän, että en ihmettele ollenkaan. Käydään vielä katsomassa tuolta vesiputous ja sitten pikku evästauko ja jatketaan matkaa. Kello tulee nyt semmosen 2:30, joten tässä on vielä aikaa käppäillä perin. Mietin tossa itsekseni, että multa jäi ne wipesit vahingossa kauppaan tällä kertaa. Ei pysty oikein peseytyy kunnolla, mutta siinä olisi nyt suihku tarjolla. Valtavaan kohin. Taitaa jäädä kyllä uinit tällä kertaa pois. Katsella sitten, jos löytyy sieltä kämpän läheltä parempaa paikkaa. Mennään kuitenkin kattoo vähän lähempää tätä vielä. No joo, katsotaan sitten. Onko kammissa ketään paikalla? Savu vähän tuoksuu, mutta eipä täällä ketään näe. Mukavan näköinen paikka. Siellä siintää sitten risteyspaikka, mistä me lähdetään Guivin suuntaan. Tuosta risteyksestä pitäisi olla noin 10 kilsaa vielä Guivin tuvalle. Vesisade onneksi loppu. Vähän niin kuin rupeaa kirkastuu ja rupeaa vähän mielikin piristyä, kun taas
valo voittaa. Hetken aikaa jo siinä kammilla istuin ja kattelin karttaa, että 13 kilsaa olisi vielä tälle päivää ja 15 oli jo siinä takana, niin rupesi jo vähän tulemaan semmonen fiilis, että pitäisikö nyt kuitenkin vaan istahtaa tähän, mutta kyllä mä päätin, että kun mä sen asetin tavoitteeksi ja ennenkin on kävelty, niin mikäs tässä. Kello on nyt 3:30, viimeinen 10 jäljellä. Ei pitäisi olla mikään kuoleman vakava asia. Samaten hieno katsoa, kun pilvipeite meinaa vähän tuolta repeille kauempaa. Näkyy kirkkaita kohtia, kaukana vesistöt. Samaten vähän pilviä tuolla vielä. Oma tunnelmansa tuossa sadepilvessäkin, mutta hienoa, jos nyt vähän kirkastus. Muita kulkijoita ei ole kyllä juuri näkynyt. Ihan mukava, kun saa oman mielen kanssa rauhassa miettiä asioita. Siitä se polku vie vielä 2 tämmöisen nyppylän ylitte. Sitten pitäisi rupea toivon mukaan vähän tasaantumaan maasta. Vähän tällä pehmeni tämä polku ja sai semmoisen hyvä flow-tilan kävelyn päälle, niin sai sillä jotenkin käännettyä ajatukset pois tästä kävelystä, niin meni jotenkin yhtäkkiä itsestään muutama kilometri taas. Mä nautin oikeastaan näistä vaelluksista just niistä hetkistä, kun on sellainen joka lailla silleen niin kuin mukava olo. Pääsee tavallaan sellaiseen sopivaan vaellustranssiin. Voi vaan nauttia vähän maisemista, katsella ympärilleen ja kuunnella luonnon ääniä. Ei enää keskity mihinkään jalkojen kipuihin tai muihin. Ei tarvitse stressata kaikkia mäkiä ja muita, vaikka ainahan ne hapottaa, mutta pitää suhtautua siihen sellainen sopivalla tavalla, niin se ei ole sellaista pakkopullaa enää. Sopivaa lisäjännitystä tarjoilee nämä vanhat pitkospuut, jotka menee täällä suon ylitte peleemään aika heikossa hapessa. Monet on näköjään jo katkenut tossa välistä poikki. Niin pikkasen rupee jännittelemään, kun tässä kävelee, kun yhtäkkiä tipahtaa jalat alta. Mutta kyllä ne vielä on mennyt.
Vesisade taas onneksi lakkas. Josko se nyt pikkuhiljaa sieltä pilvien raosta rupeisi valaisemaan munkin maailmaa. Ruskan väriä on kyllä pakko aina välillä pysähtyä ihailemaan. Tuntuu, että tällä kertaa tuli just sopivaan aikaan ainakin omasta mielestä. Ehkä viikon päästä olisi parhaimmillaan, mutta upean näköistä. Siellä kauempana jo aurinko paistelee tunturien huipulla. Noin 25 kilsaa takana tälle päivälle ja 3 kilsaa jäljellä perille. Käytännössä siis lähdettiin sieltä Tuvalta ja mentiin kanjonia pitkin Kammille asti. Käytiin kattoo vesiputous siitä vähän eteenpäin ja sitten kääntyy tänne Kuivin Tuvalle. Nyt on sinne asti kohta kävely, eli 3 kilsaa jäljellä Tuvalle. Yhtäkkiä tossa herää itekin siihen, että kävelee vain zombina, ei enää oikein juttu luista eikä meinaa jaksaa ajatella oikein mitään. Katsoo vaan kengän kärkiä ja haparoi eteenpäin. Oli ehkä vähän turhan kova repäsy tälleen, mutta helpottaa sitten loppureissu. Ai että tämä on kiva näkyy. Yes. Kuivin uusi autiotupa on viimeisen päälle kyllä komea ja täysin tyhjä tällä hetkellä. Tässä oli pari kaverusta, ulkomaalaisia tyyppejä tullut retkellä, mutta heillä oli teltat tossa ja pitää tulla vanhassa autiotuvassa vielä kokkaushetkeä. Mä teen pienet tulet ja kuivattelen kenkiä. Perinteisesti viimeisellä 500 metrillä tuossa mennään kunnon suon ylitte ja saa tarpo kunnon kurakossa, niin kävin pesemässä sitten samalla kengät, kun pesin itteni. Nyt laitan tästä ruuat tulille. Ja hyvää huomenta Kuivin Tuvalta. Olin tässä yksin taas tuvassa yötä. Olin kyllä niin väsyksissä illalla kun tänne saavui, että kokkailin vaan tässä ruuat ja pistin pienet tulet kaminaan, että sain vähän kuivatettua vaatetta ja sen jälkeen oikeastaan meni jo nukkumaan. Jalat kyllä oli aivan loppu. Mutta niistä hienosti vaan yön aikana taas palautui ja nyt tuntuu taas jalka kulkee ihan ok. Mutta todellisuus nähdään sitten kun saa taas rinkan selkään. Hieno aurinkoista päivää lupailee tossa ja mikäs tässä? Tää on vähän evästä tästä alkuun ja katsotaan mitä sitten lähdetään touhuamaan. Aamupalaksi tällä kertaa olisi yksi dorokka niin kuin on nyt tavannut tässä ottaa. Lisäksi tommonen crunchy granola valmis setti. Niin. Sitten mulla olisi kahvi ja 1 kananmuna keitettynä. Eikä noilla ole vielä taas jaksa lähteä kävelemään. Tässä kun hiljalleen kävelee tätä
polkua Kukammin suuntaan, niin kyllä se vaan tunturimaisema hienosti tuolta aukeaa. On tässä ympärillä kokonaan. Mä oon lähtökohtaisesti itse ollut aina vähän sitä mieltä, että puisemmat maastot on mukavempia paikkoja vaeltaa itselleen. Oon ehkä vieläkin sitä mieltä, mutta kyllä täytyy myöntää, että sille on jotain arvoa annettavaa, että monesti puhutaan, että tämä Kevon luonnonpuisto ja nämä maisemat on yksi hienoimpia Suomessa. Kyllä se teki tosi ison vaikutuksen, kun siinä käveli ja metsän keskeltä tunturikoivikosta tultiin siihen kanjonin reunalle ja se aukesi oikeasti se kanjoni siinä yhtäkkiä silmien eteen, niin oli se kyllä tosi hieno. Veti oikeasti aivan hiljaiseksi. Lisäksi myös sitten siinä oli se vesiputous siinä kammin vieressä ja sitten kun tosta kääntyi tonne Guivin suuntaan ja sitä tunturipolkua siinä käppäili menemään, niin onhan siinä oma vetovoima, ei siinä mitään. Hienoa paikkaa. Ei kyllä kaiduta yhtään, että tulin tänne. Ehkä tänne pitää tulla vielä pohjoisen suuntaan sitten tunturi koivuja katsoa sitten toisellakin reissua, mutta kyllä mä oon ehkä edelleen sitä mieltä kuitenkin, että semmonen UKK-puisto, puinen kautta tunturimaisema on kuitenkin se oma lemppari. Tässä rupeaa kivasti nyt aurinko tuolta lämmittämään ja lämpö nousee siihen malliin, että Pesäkosta ottaa tuulitakkia pois päältä. Aamulla oli kyllä niin kylmä tuuli, että piti laittaa oikein puffikaulaa ja tuulitakkia niskaan ja melkein rupesin kaivamaan hanskoja tuolta, mutta kyllä tässä taas lämmin tulee. Täällä näitä ruskan merkkejä näkyy kivasti tunturin kupeessa. Polkuna täältä Kuivilta takaisinpäin nyt on tämmöstä mönkkäriuraa ja aika helppoa ja nopea kulkusta kivikkoista, mutta menee aika nopeasti matka. Ei ole sellaisia kanjonin reunoja niin kuin siinä tulomatkalla tänne tuolta kammin kautta. Mikäs tässä muuta kuin käppäillä menee? Löytyi tämmönen kunnon aukea täältä tuntureitten keskeltä. Mahtavat kelit kävellä nyt onneksi. Saattais olla vähän eri meininki kunnon tuulessa ja räntäsateessa kävellä tätä pitkin menemään. Polku jatkuu siitä suoraan ja katoo tuonne horisonttiin. Ketään ihmisiä ei ole näkynyt. Poroja onneksi on kuitenkin kaveriksi tuolla vähän kauempana. Nyt kyllä täytyy sanoa, että sielu lepää. Ai että. Ai jänniä nämä
tällaiset joen uomat täällä tunturissa, kun tuolta kaukaa katsoo, niin niitä ei erota yhtään. Sitten yhtäkkiä kun tulee lähemmäs, niin polku vaan tipahtaa tänne. Rupee näkymään toi vastaranta tuolta. Porokin sieltä rupes katsomaan, että mikä turisti siellä juoksee. Täytyy kyllä ihmetellä noita mönkkäreitä, mitä kovista paikoista ne vaan vetelee niillä. Muutama tommonen kunnon suon silmä ja syviä ojia on ja näkyy uristaa, että siis on ihan kivasti tuota maavaraa, kun ne niillä ajelee. On siinäkin varmasti oma röykkyytyksensä, että näitä kivikkoja päästellä menemään. Ja hienoa homma. Niiden varassa varmaan on aika paljon tätä huoltohommaa täällä kuitenkin. Tässäkin on tämmönen ihan kiva mäki, mitä saa tonkia sitten menemään mönkkärillä ylös. On tää vesipolitiikka ollut jotenkin jämerä tällä reissulla. Mulla on 1,5 litran pullo ja sitten on kätedini täynnä koko ajan. Ja mä oon sitä aina pitänyt vähän reservinä tossa, että jos ei olekaan vettä, mutta en oo kertaakaan vielä sieltä tarvinnut hörpätä ja jotenkin ehkä muutenkin toi veden juominen jää jotenkin vähin. Pitäis varmaan hörppiä enemmän. Päästiin tänne Akukammille asti. Täällä näkyy jo vähän tuttujakin, eli samaan aikaan lähtöparkkipaikalla kuin minäkin. Heitettiin siinä nopeat jutut. Täällä on komea kammi ja hienot fasiliteetit kyllä. Sain tässä pikkasen otettua lepoa ja evästä naamariin ja lähdetään jatkaa matkaa. Seuraavalle tuvalle olisi tästä sitten semmonen 7,5 kilsaa. Jotenkin hyvä fiilis nyt kävellä. Lepusta on jo saatu vähän enempiä eväitä pois. Jotenkin tuntuu askel kevyeltä, vaikka eilen olikin vähän raakempi päivä. Sehän kelpaa. Varsinkin tämän sään puolesta on kyllä todella upea päivä nyt kävellä. Oli niin lepposen näköistä meininkiä poroilla, kun ne tuossa makoilee enää reikössä. Niin mä ajattelin, että no hemmetti, pitää sitä itekin. Pikku välipala täällä vielä tunturissa. Passion hedelmää kuivattu. Oli ihan yllättävän jees. Mistähän normaalista mä näitä löysin.
Eilinen päivä oli niin sateinen ja märkä, niin ei huvittanut juuri istua missään kuralätäkössä, mutta nyt rupeaa olemaan semmoista, kun vaelluksella pitäisi olla. Eikä tästä konttorista kyllä hirveän huonot maisemat. Täältä löytyy oikein tämmönen hieno joki ja siellä pääsisi oikein uimaan. Kyllä siinä on kurvissa tämmönen hyvä syvännekohta. Olisi niin lämmin, että vähän kyllä houkuttais, mutta en taida tässä kohtaa ruveta kamoja vetämään pois. Katsotaan siellä seuraavan tuvan kohdalla sitten pääsis paremmin. Pitkä matka ei enää pitäisi olla seuraavalle kattuvalle ja siellä voisi ehkä sitten vähän lounaspaussia pitää ja funtsii vähän, että miten sitä jaksaa sitten loppupäivän vielä. Aivan upea keli kyllä. Tai jotenkin semmonen päivä justiin mitä on odottanut. Mikä saa niinku mielen lepäämään. Kelpaa on. Siinä olisi Jaukoaivin autiotupa. Hiljaiselta vaikuttaa vielä. Ruktervillä olisi 6 kilometriä. Voi olla, että vielä sinne tulee lähettyä tänne. Mutta nyt ainakin lepoa. Ja lounaaksi tänään olisi tarjolla tomaatti mozzarella pasta,
Ja kuten on totuttu, niin John Westin tonnikalat sinne sekaan. Annetaan poreilla sinne 10 minuuttia ja sekoitellaan ja nautitaan pois. Mukava pikku tupa täällä. Näkyy olevan hyvinkin siistissä kunnossa, vaikka vanha tupa onkin. Lisäksi tuolta pihalta tosiaan löytyy vielä kota, joten täälläkin on monelle hengelle kyllä hyvin tilaa nukkua. Nautiskelen tästä pastat pois ja sitten vedetään viimeinen 6 kilsaa vielä tälle päivälle. Niin kuin yleensä näillä reissuilla, niin loppuvaiheessa rupeaa kaikki olemaan loppu. Taas GoPron muistikortti rupeaa temppuilemaan. Miehen jalat rupeaa loppu ja tästä vajaa 6 kilsaa enää. Niin palataan juurille siihen samaan tupaan, missä oltiin ensimmäinen yö. Horisontissa tuolla näkyy vähän lumisia huippuja. Ja tuolta oikealta ollaan käppäilty tänään tulemaan. Ei voi olla kuin kiitollinen taas tästä hienosta säästä, minkä tänään tänne meille antoi. Ja nauttia näistä viimeisistä kilometreistä vielä täysin. Pieni tuulenvire käy, mutta sekin on niin lämmin, että kuoritakki meinaa olla kuitenkin liikaa. Tässä on tällaista mönkiauraa, saa rauhakseltaan kävellä ja tämä vähän kiipeää vielä tonne ylemmäs tähän tunturin kylkeen, mutta sen jälkeen se onkin tuolta pään jälkeen taas kaadetaan tonne taakse ja sitten laskeudutaan alas. Mä tykkään aina välillä vähän kääntyä myös katselemaan tuonne taaksepäin selän taakse ja myös sitä maisemaa, mikä sinne jää. Sitten ei välttämättä, kun tuossa omissa ajatuksissa kulkee, niin huomaa aina, että minkälainen kiva maisema sinne jää, kun taaksepäin katsoo. Siellä siintää järvi jo. Se on tuossa vasemmassa kärjessä se meidän majoitus. Ja pikkuhiljaa ruvetaan saapumaan perille. Tänään on selkeästi jo enemmän ihmisiä liikkeellä. Tässä on 2 porukkaa tullut vastaan ja 2 yksittäistä vaeltajaa. Rupeaa ruskaretkelijät löytämään paikalla. Eipä siinä kyllä tänne mahtuu ja vaikka nytkin täällä on ihmisiä näkynyt, niin enimmäkseen mä oon nämä päivät kuitenkin kävellyt yksin näitä polkuja. Kyllä täällä sitä rauhaakin saa kun haluaa. Näin vain saavuttiin takaisin lähtöpisteeseen. Tupa on vielä tyhjä. Mä heitän romppeini sinne alalauteille ja sitten kohta pitää päästä uimaan. Pihalla on aika festarimeininki, siellä on jo telttoja ja ihmisiä kuinka paljon, mutta se ei haittaa. 23 kilsaa tälle päivää. Se taitaa riittää mulle. Rupeaa taas vastustamaan ihan kunnolla. GoPro valittaa low batteria ja näyttää samalla, että siellä on 47% akkua jäljellä. Mutta puhelimellakin pääsee johonkin. Tosiaan, olin siinä tuvalla, herppasin kahvit, kävin uimassa.
vähän venyttelin paikkoja. Siellä rupesi oikeasti olemaan porukkaa niin kuin festareilla ja mulla ei nyt sinänsä ollut mitään pakottavaa tarvetta siellä nukkua. Joten mä päätin sitten, että mä lähden tästä käppäilemään hiljakseen autoa kohti. En tiedä pääsenkö sinne asti vai nukunko tässä matkalasti jossain. Tuleepa koitettua vähän sitten muutakin kuin tupayötä ja pääsee lähemmäksi. Tämä on ollut ihan oikeastaan tosi miellyttävä retki ja varsinkin tämä viimeinen päivä on ollut jotenkin tosi mielekäs mulle. Tykkäsin oikeastaan paremmin näistä länsipuolen reitin maisemista ja polku oli paljon nopeampaa, niin päivä meni jotenkin ihan itselleen. Kello ei ole vieläkään 5 ja mä oon jo viimeisellä etappilla kohti autoa, niin ei voi moittia. Katsotaan vielä, löytyykö leiripaikka vai päästäänkö autolle asti, mutta tämä reissu rupeaa olemaan aika lailla paketissa mun osalta. Paistuntorit tarjoili kyllä positiivisia yllätyksiä tunturimaaston osalta ja muutenkin. Ruska oli hieno. Eilen tuli vähän vettä. Tänään taas nautettiin sitten hienosta aurinkopäivästä. Taas niitä vastakohtia. Hyvä ja huono. Eilen oli raskas, tänään vähän helpompi päivä. Kannattaa ihmeessä tulla paistunturille käymään, jos et ole käynyt. Täällä on hienot ja hyvät palvelut. Kaikin puolin homma toimii. Kiitos taas, jos jaksoit katsoa video. Katsotaan, mitä keksitään seuraavalla kertaa. Morjes! No perinteisesti siinä kuitenkin kävi. Kilometrit loppuen niin jalko. Tämän päivän saldo on semmonen 32 kilsaa Kuivilta suoraan parkkipaikalle. Ois se voinut olla vähemmänkin, mutta näin tällä kertaa. Ajatus oli mun mielestä aika sopiva. Tänne tuli aivan jonossa nyt porukkaa, kun kävelin näitä viimeisiä kilosia poispäin. Ehkä se on meikäläisen aika poistua.